ystävät, sisaret ja veljet, tänäkin vuonna noin 150 lasta sairastuu syöpään Suomessa. Lapsi ja hänen perheensä elämä saa sillä hetkellä kokonaan uuden suunnan. Perheen ympärillä olevan yhteisön tuki on varmasti äärimmäisen tärkeä ja tarpeen, mutta monesti oikeita sanoja on vaikea löytää. Läsnäolo ja kuuntelu saattavat auttaa. Team Rynkeby Morgonissa yhdistyy hienolla tavalla syöpälasten perheiden tukeminen ja lasten syöpätutkimuksen rahoittaminen. Kun hyväntekeväisyyteen lisätään liikunnallinen elämäntapa, toiminta tuottaa apua ja iloa autetuille, mutta myös teille. Taitaa olla onnellisuuden salaisuus, kun auttaa muita ja tekee toisia ihmisiä onnelliseksi. Sivutuotteena saa myös hyvän olon ja mielen itselleen. Tänä vuonna Team Rynkebyyn osallistuu 2400 pyöräilijää ja 550 avustajaa 8 maassa. Joukkueita on 59, joista Oulu on mukana 5 kautta. Haluan kiittää kaikkia vapaaehtoisia Team Rynkebyyssä mukana olleita oululaisia siitä tärkeästä, arvokkaasta ja merkittävästä työstä, mitä olette tehneet. Ollaan mukana tukemassa syöpälasten elämää myös jatkossa. Näillä sanoilla haluan toivottaa Keltaiselle merelle turvallista matkaa Kainuun kautta Leville. Ja se yksi asia oli, muistakaa juoda vettä.